Hyvät ihmiset, Kauppamieskanavan jakso numero 2 ja heti ollaan menossa töihin. Siispä tervetuloa minun kanssa sunnuntai-vuoroon. Hei, täällä ollaan pimeydessä. Päivät ei ole koskaan samanlaisia. Myös sunnuntait on keskenään hieman erilaisia joka kerta, mutta tietyt peruskaavat niissä toistuu. Ja tuttuun tyyliin tässä kaupassa niin kuin joka ikinen aamu, myös sunnuntaisin me aloitetaan paistopisteen valmistelulla. Eli pistetään leivät, croissantit, pullot uuniin ja keitetään kahvit asiakkaille valmiiksi. Meidän kaupan suosituin tuote myös paistetaan tälle aamulla. Jos arvaat mikä se on, niin kommentoi nyt tohon alle. Mä paljastan sen ihan kohta. Se on tietenkin Fazerin rukinen riisipiirakka. Oli niinku heittämällä meidän myyntitilaston ykkönen kappalemäärällisesti eniten myydyssä tuotteessa viime vuonna. Mutta koska piirakat vaatii vähän kuumemman paistolämpötilan kuin nuo muut, niin siinä odotellessa, kun nuo muut kypsyy ja laitetaan piirakat kohta uuniin, niin katson päiväykset. Eilen parasta ennen päiväyksensä tai viimeisen käyttöpäivänsä menettäneet tuotteet otetaan tuohon kärryyn ja tehdään niille tarvittavat toimenpiteet. Hei, tulipa mieleen tässä ohikulkumatkalla, että testasin tätä uutuustuotetta, Pirkkaparhaat suklaaravioli. Voin kertoa, että oli testaamisen arvoinen. Erittäin hyvä. Laitan jäätelöä, vadelmia ja kinuskikastiketta sekaan. Testivideo löytyy minun Instagram- ja TikTok-tileiltä, eli löydät nimimerkillä kauppamies myös sieltä minut. Jotenka käy ottamassa haltuun. Päiväkset on nyt katottu. Ei tullut kovin paljon hävikkiä tänä päivänä. Ihan muutama purnukka, muutama eri tuotetta. Jotenka hyvä suoritus. Sitten koska ollaan ihan tässä vieressä nyt, niin siivotaan meidän paistovitriini valmiiksi. Saadaan sitten tuoreet tuotteet puhtaaseen vitriinin laitettua. Lähdetäänpä kattoo, että mikä on meidän paistotuotteiden tilalle tuolla uunissa. Noin, ja valmista tuli. Ostaisitteko tästä vitriinistä tuotteita, jos tulisitte ostoksille? Sitten vähän ruokapöytään tuosta evästä ihmisille myös, niin kyllä vaan keleppa. Sitten kuulkaa semmonen homma, että kassapohjat tästä paikalleen ja ovet auki ja ei muuta kuin tervetuloa ostoksille. Laitetaan sitten vielä mainoskyltit kadulle, niin tietää ihmiset, että mitä meillä on myynnissä ja mihinkä hinta. Aito nakki, 299 kappale. Tai siis ei kappale, mutta se paketti. Siis aika kalliiksi yksi nakki maksaisi 3 €. Pitäisikin tänään tehdä lisää noita tuoteselosten lappuja. Meillä on siis semmonen irtokarkkikaluste, että mä oon tehnyt itse nuo kaikki kuvitukset siihen. Valikoima on päättynyt meidän asiakkaat, kerättiin asiakastoiveena. Mikä on kenenkin suosikki irtokarkki, niin sen perusteella sitten valittiin tuohon valikoimaan. Ja on kyllä ollut tosi tykätty ja suosittu juttu tuo Bubseja on tulossa ensi viikolla, se paljastettakoon nyt. Tai itse asiassa varmaan sillä viikolla on tullut, milloin tämä video julkaistaan. Jotenka semmonen valikoimapäivitys on tulossa. Joo, koska tilataan nuo Bubsit suoraan Tukusta ja meillä ei oo mitään hiiliä kenenkään irtomakeissa toimittajan kanssa, niin tietenkin nämä on tehtävä itse nämä tuoteselostet. Ja nyt koska uusia Bubseja on tulossa, tarvitaan myös uusia tuoteselosteita. Minäpä näytän sitten kohta, että minkälaisia niistä tulee sitten kun ne valmiit. Sitten ei muuta kuin vanhat kunnon Fiskarsin sakset ja leikkuuhommiin. Yllättävän tarkkanahan tässä pitää olla silleen, että menee sitten oikeaan järjestykseen. Ensinnäkin tuossa tulostimessa, mutta sitä ennen pitää miettiä, että missä järjestyksessä ne haluaa tonne karkkihyllyyn. Ja kahtelin vähän värimaailmaa, minkä tyylisiä karkkia on tulossa, niin sen mukaan sitten mietin, että mitä kannattaa olla missäkin. Että kaikkea sitä tulee aina mietittyä tälleen sunnuntaisin tässä kauppien roolissa. Tässä on uusia tuoteselosteita. Vaihtelin vähän noiden karkkien paikkoja valmiiksi. On sitten kun Bubsit saapuu, niin kaikki valmisteet tarvitsee laittaa esille. Ja taika on tapahtunut. Täällähän on valmiita lokeroita jo meidän kysytyille ja himotuille Bubs-karkkeille. Tehdään muutama lisää vielä, niin on sitten kaikki valmista alakuviikkoon. Kun lähetys saapuu perille. Kahtokohan ihmiset mitä täällä on. Jos et tiedä mitä nämä on, niin edellisessä videossa kerroin, että mistä nämä on peräisin ja minkä takia. Mutta nyt on tullut aika laittaa ne tänne seinälle. Ja niin kuin huomaatte, niin ammattilaisen vehkeet. Tämmönen ompeluun tarkoitettu mittanauha ja muustekynä. Minun siis piti ottaa ihan kunnon vehkeet mukaan, mutta ainut mitä muisin ottaa niin oli nuo diplomit, jotenka sitä nyt se vähän sovellettu. Mutta eihän se mitään, kyllä me tästä selvitään. Wow. Siinä ne nyt on. Ja eihän tämä tähän jää, vaan 6. päivä maaliskuuta näitä saavutuksia juhlitaan täällä meidän kaupalla. Tervetuloa meidän kanssa juhlimaan, jos oot lähiseuduilla.
No niin, käydäänpäs syömässä välillä. Normaalisti mulla on kyllä ihan itse tehdyt ruoat matkassa, mutta nyt en oo kerennyt tehdä. Käytiin tuossa Iisalamassa eilen pyörähtämässä, niin ei tullut kotona kokkailtua. Mulla on yksi vakiosetti, mikä on kyllä tosi hyvä silloin kun ei oo omaa ruokaa. Katsotaan onko meillä sitä tällä hetkellä saatavilla. Onhan sitä. Härkäruukku, 1 banaani ja yleensä olisin ottanut tuon Profil suklaavanukka, mutta nyt otan tämmösen uutuuden. Ansikka valkosuklaa, niin testataanpa, että mitenkin se toimittelee vai toimitteleeko se. Toimittelihan se. Ihan sai nälän siirtymään niin sanotusti. Nyt jännittää pikkusen. 20 minuutin päästä mun ensimmäinen YouTube-video on julki. Elikkä se mikä tällä kanavalla on jo tämän videon lisäksi. Niin ihan kohta se tässä ajassa missä nyt minä elän täällä niin julkaistaan. Ja tietenkin se vähän mietityttää, että minkälaisen vastaanoton se saa vai saako se ollenkaan minkälaista vastaanottoa. Katsotaan. Hei, jos sä tykkäät näistä videoista, niin tilaa kanava. Niin mäkin näen sitten, että täällä on oikeesti muutkin kiinnostunut näistä jutuista. Niin se kannustaa myös jatkamaan. Toki varmaan tein kyllä ihan ilman kannustustakin. Tää on ihan hauska dokumentoida tätä omaa arkea ja sitten kattoo vanhana kiikkustuolissa, että mitä sitä on tullut touhuttua. Mut mennäänpä takaisin töihin välillä. Joo, tuossa tein muita hommia, sitten olin kuuntelevinani, että tuolla pullohuoneessa ehkä tapahtui jotain, niin katsotaanpa, pittikö se paikkansa. Semmosta. Eikä siinä. Ei muuta kuin siivoushommista. Tempastaan tämä säkki vielä nippuun ja laitetaan odottamaan sitten lähtöä. Tuo lähtee sitten seuraavan kuorman mukana tuonne kierrätykseen. Suomessa toimii hienosti tämä panttipalautussysteemi, joten pisteet meille suomalaisille siitä. Mutta sitten huomista vielä pitäisi valmistella sen verran, että pellitän nuo meidän paistotuotteet aamua varten valmiiksi. Aamulla kun tulee porukkaa töihin, niin saadaan heti uuni laulamaan ja tuoreita lämpimäisiä sitten ihmisille, kun kauppa auki. Niin tehdäänpä se seuraavaksi. Ja loogisesti heti perään sitten vähän työvuoroja. Tässä oli sopiva sauma, nyt tulin tähän koneelle vielä, niin kahtoo nämä läpi ja jo julkaista listat sitten ihmisille. Joo, meillä on tässä kassan takana tietokone, niin tässä on ihan hyvä sitten aina sopivissa väleissä suunnitella vaikka työvuoroja. Muutama viikko on meillä tässä aina kerrallaan suunnittelun alla, niin sit voi aina tälleen sunnuntaina julkaista niin kuin seuraavan listan, hahmotella jo paria seuraavaa, niin sitten helpottaa taas ensi viikko. Sitten tässä kun asiakkaita tulee, niin totta kai sujuvasti sitten heidät palvellaan. Terve, terve. 565 on nuo ensimmäistä. Näitkö ruveta urheilua kahtelemaan? Aijaa. Eikä oo mitalin värejä. Maetto ja kahvi. Siinäpä ne on tärkeä. Tuossa kuulkaas ihmiset, katoin sitä. Meillä on ollut viikon mobiilietuna tällä viikolla nämä Valion jogurtit. Ja hylly on kyllä myös sen näköinen, että niitä on kanssa myyty tänäänkin. Jotenka tälle hyllylle tehdään nyt ensimmäisenä jotakin. Näytän lopputuloksen kohta, mutta pitääkö kassalla väliksi? No niin, mitä miesti et päässyt videoon. Vai haluatko? Oliko peli tänne? No, ensi kerralla paremmin. Hyvä, palauttaa. Mukava nuori herra, pikku kiekkojunnu, niin aina mukava jutella peleistä ja kuulumisista. Itekin on tuolta arkeen elän aikoinaan. Tulee muistot mieleen. Hauska olla menossa mukana, niin sanotusti. Aina omalta osaltani. Joo, katsotaanpa se jogurttihylly sitten, mitä siitä tuli. Joo vain, kyllä nyt kelepaa maanantai-aamu aloittaa huomenna ja tulla ostoksille omaan kylän kauppaan. Pistäkääpä kommentteihin kouluarvosana 4-10, että miten se kauppamies onnistuu oikein tuossa jogurttihyllyn feissaamisessa. Tämä hyllyhän me saadaan kuntoon ihan vaan Noin. Tämmösiä lisätaitoja minulla on. Osaan esimerkiksi tämän hyllyn tuolla tavalla sormia napsauttamalla laittaa kuntoon. Jos oli hieno temppu, niin pistä tykkäs videolle. Vitsi kun joku siirtelee aina näitä ovelta tuonne kassalle, niin aina tulee tällä ees taas. Hehe, vitsikäs jätkä. Mutta joo, laitetaan korit paikalle ja kello on sen verran, että aletaan iltapuuhien vaiheeseen numero 1. Eikä se suinkaan ole tämä korien laitto, toki sekin on tosi tärkeää, vaan se on paistotuotteiden pussitus. Joo. Sitten viedään tyhjät korit tuonne taakse, laitetaan paperit roskiin ja korit ottamaan aamuun. Joo, täältä tullaan. Meillä on siis tämmönen tapa, että valmistellaan kaikki vaan niin hyvin aamua varten kun pystytään, niin ei tarvii sitten kun alkaa hommin niin sanotusti puhtaalta pöydältä sitten kun aamu koittaa. Ja leipäteema jatkuu. Seuraavaksi vuorossa leivän päiväyksien katsominen, niin ei jää sitten huomiselle tänne vanhaa tavaraa aamuksi. Sitten vielä tämä kalusten toinen puoli, mitä täältä irtoo matkaan. Joo, sitten mä vien nuo leivät tuonne takatiloihin. Sitten kerätään vähän päättyviä kampanjoita pois seuraavaksi.
Okei, kuulkaas, ilta alkaa olla siinä pisteessä, että ruvetaan pistämään kauppaa pikkuhiljaa kiinni. Pikkusen on kirkkaus vaihtunut siitä, kun viimeksi tässä käytti. Joku on laittanut kirkkautta pienemmälle. Oi että. Sitten viien kahvikanisteri pois. Aika tyhjältä vaikuttaa. Ei mene kyllä hukkaan kahvia tänä päivänä. Eikä kyllä yleensä muuten. Tämä on aika suosittu juttu. Meillä on ilmaiset kahvit kaikille maksaville asiakkaille, niin sitä muuten menee. Okei, kello pykälässä laitetaan kauppa kiinni. Joo, sitten ei muuta kuin rahojen lasku, laitetaan tilitettävät rahat erilleen ja jätetään kassapohjaan tietty määrä rahaa, niin on aamuksi sitten sekin homma valmiin. Let's go! Se ruppailemaan päivä pulukassa niin sanotusti. Otetaan tuosta vielä jotakin evästä kotiin, niin saapi syötyä hyvästi vielä ennen nukkumaan mennä. Niin se kuulkaas, ihmiset on tullut aika laittaa valot ja ovet säppiin ja lähettää sitten kotiin. Joo, hei, tiedättekö mitä? Päivä on pulukassa. Kiitos tosi paljon, että katsoit videon tänne asti. Arvostan erittäin suuresti. Tulossa on vielä vaikka mitä, ette arvaakaan. Paina tykkää, jos tykkäsit. Kommentoi, mitä tykkäsit tämmöistä sunnuntai-vlogista. Nämä päivät on, niin kuin sanoin, vähän erilaisia kuin normaalit arkipäivät, joten ehkä mun pitää avata arkeekin vielä paremmin sitten tänne joku kerta. Mutta tänään oli tämmönen päivä, huomenna on erilainen päivä. Katsotaan minkälainen seuraava video on. Se on joka tapauksessa tulossa, joten tilaa kanava, niin pysyt kärryillä. Mitä kauppamiehen elämässä oikein tapahtuu. Mä lähden nyt kotiin syömään ja toivottavasti nähdään teidän kanssa taas pian. Kiitos, heippa!